Aloita tuunaus valitsemalla sopivat farkut. Itse valitsin nämä Leviksen 501, jotka olivat minulle aavistuksen liian pitkät. Joten niitä piti ensin lyhentää. Sovitettuani farkkuja ensin päälle, määrittelin vielä lopullisen pituuden viivottimen avulla ja merkitsin sen kangastussilla. Mikäli sinun farkut ovat jo valmiiksi sopivan pituiset, voit jättää tämän vaiheen väliin ja leikata suoraan päärmeen yläpuolelta tai purkaa lahkeet auki. Lahkeiden leikkaaminen onnistuu helpoiten kangassaksilla. Seuraavaa työvaihetta varten otin esiin pinssit sekä vahvan nuppineulan. Ensimmäisenä otin käyttöön pinssit ja aloin vetämään langanpätkiä esiin. Tämän vaiheen voi aivan yhtä hyvin tehdä käsin. Sen jälkeen jatkoin tuunausta nuppineulaa käyttäen. Kun lahkeet olivat tarpeeksi hapsuisat, leikkasin ylimääräiset langat saksilla pois.